Jaha, täällä maestro sytyttelee. Ei syttynyt. Mennä syttyy millään. No nyt läks. Pala! Ei nyt vaan saa tuottaa. On lapaa. Älä ammu itseäs suuhun sit. Aha. Sitten sydätään toinen. Eikö molemmat meni? Aika makea. Hyvin tuli savua kyllä. Sulla on välkkyvä teili. Aika makea. Hei, hyvää uutta vuotta. Toinen lapakin pimeä. Se oli kalmasta. Se sammu. En mä tiedä, siihen ei tuu valoa vaan.